FIFA 23 ulkona, ensimmäinen drafti. Näitä ei tule tulee mitenkään normaalisti mun kanavalle eikä mitenkään kovinkaan usein. Mut nyt sain FIFAn äsken auki. Testataan nyt kerran, että mennäänkö saman tien voittoon. Veikkaan, että on niin kovia vastustajia, että mun on turha lähteä yrittää mestaruutta ekalla kerralla, mutta ei sitä koskaan tiedä, jos kaikkea yllätettäisiin. Mennään 5-2-2-1 ilman mitään twistejä. Koittaa sanoa vaan. Tässä ei varmaan verrattuna noihin viime loppufifan pakkoihin, niin jos vertailee, niin voi olla vähän huonompia jengejä kasassa, mutta mä en yhtään tiedä, miten tää uusi kemistri-juttu menee. Tuo vasemmalla toi näkyy. Katsotaan nyt, miten se onnistuu, miten se... En tiedä, mikä toi kortti on. Koskaan nähnytkään. Mä en tiedä, mikä kortti tää on. Eihän toi mikään ikonikortti on. Te tiedätte enemmän kuin minä. Otetaan tosta Antoni. Kemistri 3-33. Mun mielestä se alkaa olla jo kolmen kortin jälkeen aika hyvä. Siitä ottaa lisää kemistriä. Conor Gallagher oli ainakin viime FIFAssa aika huono. En kortistia, mutta noin niin kuin muuten hahmona kokeilin sitä kareeris kerran, niin oli aika heikko. Tuohon Manu linkki, siinä ainakin tuli molemmille tuommoista 3 väkästä. Tiedä sitten, mitä se tarkoittaa. Noin. Tämähän menee aika hyvin niin kuin Spencer olisi enemmän vauhtia, niin otetaan hänet mieluummin tuohon. Ogbonna. No, nyt antaa paremman sitten. No ei antanut hirveästi. Noin. Tuolla saisi kyllä Erik Dyer, vedetään tuohon, niin vedetään noin. Ja sitten, kyllä se vaan kuulkaa antaa ihan täys valioliigan ipun. Vai antaako? No vikasta jäi sitten. Vikasta jäi vaille. Otetaan Davies. Ja maalivahiksi. Tai no, vikasta ennen maalivahtia. Tänhän se nyt heit, no joo, on tuossa Kasper Olsson. Vedetään sillä. Luotetaan, että tähän nyt tulee hyvä maalivahti meille. Big Four on riittävän hyvä. Big Four on riittävän hyvä. Siis kemistri alkaa varmaan meillä olla täynnä jo. Kemistri alkaa olla täynnä. Tolla varmaan nyt täyttyy. Noin. Nyt on niinku täys kemistri käsittääkseni. 33-33. Onko se niinku sama kuin viime FIFAssa oli 100? Tai edellisissä? Varmaan. Nyt voisi sitten saada vaikka niinku pelaajia, mitä voisi käyttääkin tässä joukkueessa. The winning formula. En tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta semmoisen sain. Tässä muuten uusi FIFAs varmaan 5 vaihtoa, niin niitäkin varmaan pitäisi tietyllä tapaa miettiä tässä. Jos me pistetään... Toinen sitten tiputtaa aika paljon. Niin, koska se menee väärään pelipaikalle. Okei, varmaan. Tätä sen tuppaa antamaan, ottaa Rafinha kuitenkin. Antaisin yhden kovan lapun tähän. Landon Donovan. Otan toi. Mä en ottanut Landonia, koska mä en usko, että mä sitä kuitenkaan mitään tee. Surkeita lappuja. Ehti vähän tottuun, no nyt tuli sentään. Oi jättä! Pakko meidän Park Ji-sungilla mennä. Teistä saa kentälle mitenkään. No. Tulkoon vaihosta. Se yhden peli, minkä mä pelaan ennen kuin mä häviän, niin Park Ji saa mut täyden luoton siihen asti. Tottenhamin kavereita on aika paljon. En mä sitä kuitenkaan kentällä laita. Ja vikasta ikoni.
En tiedä, nyt jämähti sitten. Sen pituinen tämä peli. Sen pituinen se. Torstaina tosiaan alkaa Karermode tällä kyseisellä YouTube-kanavalla. Vikaan korttiin jäi. No. Voi. On saadakin muuta rahat ottanut tosta draftista. Joo, päästiin samaan kohtaan. Noni. Mika pelaaja, meillä on ikoni. Kattokaa. My draft record 0/0. Huhhuh. Tommoista draftirekordia ei oo kyllä nähty. Katsotaan löytyykö pelaajia vielä tähän aikaan. Mä pääsin ton yhden harkkapelin tossa. Mikä tässä on, kun avaatte ekan kerran FIFAn, näette sen, mikä PSG Liverpool siihen tuleekaan. Vaikutti peli ihan niinku ihan uuden tyyliseltä. Vähän pientä muutosta. Ajattelin, että nytkö jo pistetään pallomaali tässä kohtaa. Pitäisikö munkin nyt tehdä vaihot, kun toikin ääli rupeaa vaihtelemaan, niin... Park Ji-sung. Miksi et sä vois pelaa tässä? No ehkä me ei pelata sua siinä kuitenkaan. Pääset myöhemmin kentälle, Park Ji. Älä huoli. Juoksut taas Sterling loppu ja sitten parkkii kentällä. Ihana pelaaja kyllä. Jos pelaan tänä vuonna Mitä tapahtuu? Mä tein siinä yksi pelissäkin yhden maalin vaan, se oli Mendesillä, ja nyt sitten Sterling upottaa jo vittu online-pelissä pallon maali. Hetkone. Onks täällä pelkkiä amatöörejä pelaamassa tätä FIFAa tällä hetkellä? Sit mennään. Hienosti. Tää Spence vaikuttaa hyvältä kaverilta. Ja se lisää tulee! Pelkkiä päämaaleja, niin kuin Pasi Rautiainen sanoi, että puskuja vaan. Nunes. Se on tehnyt enemmän maaleja mulla FIFassa kuin oikeassa elämässä Liverpoolissa. Kaveri puskee. Nyt ei ilmeisesti ainakaan nyt alkuun niin vaikuttanut, että puskemalla ei päästä eteenpäin. Hei, äijät nukahti, ihan täysi. Hetkonen! Se vihäsi tossa kohtaa pelin poikki. Anteeks. Pistää Sternin kärkeen, Park Ji-sungi. Hirveä taklaus. Sterlingi. Se ei haittaa, kun siellä on... Ja tolpan kautta, Park Ji-sung. Nautiskelee ja tuuletella. Ihan ilman. Se onhan sen taas iski.
Kyllä tää kuulkaa katselijat vaikuttaa siltä, että mulle ei kestä, mulle ei pakko pysy tota muodossa eli loppuun asti. Pitää toivoa parasta, koska nyt Sterlingillä chanssi tehdä jotain maagista. Antoi aika kivan, mutta ei päässyt siihen. Sieltä lähti boksi ulkopuolelle, veto. Siellä on takakulma, vittu oli. Oi. Se kahden maalin johto olisi aika tärkeä, pojat, meille. Olisi aika tärkeä meille. Koska Samme 0-3-5-0-3 tulee tasoihin. Vittu. Ei vaan kestä puolustus tommosta. Mä en oo nettipelaaja miehiä, mutta ehkä me tässä Fifassa saadaan vihdoinkin draftivoitto. Siinä on mennyt vuosia, kun mun viimeisimmästä draftivoitosta. Niin ehkä me tänään tässä Fifassa kuitenkin saadaan. Sanotaan, että lupauksia antava alku on kuitenkin, vaikka tiedossa oli, että ekassa pelissä lähdetään lauluun, mutta ei, tee, Johnny boy! Come on! Toivon kipinä heräsi, elää vielä siitä, että me voitettais tää ensimmäinen ottelu. Mutta sitten tullaan taas, näin. Vähän kiitos, slipaits. Ja sieltä löytyy Isaac. Ei pysty chippaa yli. Pyydetään sieltä. Ei. Ihan ilmaiseksi annettiin pallo nyt kaverille. Nyt pitää rikkoa, jos on mahdollisuus rikkoa. Niin. Ei pysty rikkoa. Ei päässyt kaveriin niin kiinni. Ja se on taas tää Son. Huhhuh. Äijät pallo vastuu. Loistava. Joka äijä tekee töitä nyt. Loistava Ogbonna. Kerta maalivahin kautta. Pickfordilta pitkä avaus Parkiin ihan vapaana. Ei! Sitä ei saanut omille. Ja siinäkö se oli? Ogbon ei saa pallo. Ei oo totta. Eihän tämä nyt ole vittu totta. Ai jumalauta, mä pelasin sen vielä niin varmasti. Sitkö se tekee vielä yhden, kun pelataan jo lisää ja lisäaikaa ja tuomari olisi voinut laittaa pelin poikki. Eihän tää vittu ole todellista! Meneekö tää nyt rankkareille? Mä en ole koskaan voittanut tietokonetta rankkareilla, mä en ole koskaan voittanut vastustajaa rankkareilla. En voi tälläkään kertaa. Ei, siis oikeesti, pelataanko tässä nyt jatkoaikakin? Vieläkin vaihtaa pelaajia. No vaihdetaan nyt vielä. Ottaa Davis tuohon keskentälle tuomaan vähän nopeutta. Ihan väärässä paikassahan se on, mutta ei pääs sillä niin väliä. Tässä vai? No joo. Sonhan sieltä löytyy. Noin. Voi hyvä luoja. Ohiko sä potkasit siitä? Miten toi Son on muka noin nopea? Oikeesti. Se on pelannut 105 minuuttia ja äijä paahtaa pallon kanssa, kun saatana maantie kiitä ja perkele. Ja Son se jaksaa. Son jaksaa 120 minuuttia kellossa ja kaveri painaa. Ei tietoakaan, että vetäis suonta. Ja sit pelataan aikaa tää loppuaika. Noin. Mutta Anto tää sinällään toivon kipinen siitä, että ehkä jonain päivänä, jos tähdet on oikein kohdillaan, niin
mä saatan finaaliin asti päästä, mutta kyllä nyt taas tapahtui perinteisesti. Ehkä mä pysyn vaan yksin pelissä. Torstaina alkaa toi... No käydään katsoa, saiko mä täältä jotain pakkoja. Antais mulle ikonin. Niin, olisin tyytyväinen. Joo, Premium Silverbackillä mä tein ihan hirveesti. No, pääsitte näkee, kun mä avaan nää. Mut tosiaan, torstaina alkaa Karermade. Sitten kerrotaan torstaina, että millä jengillä aloitellaan. Ja, joo, ehkä mä pysyttelen yksin pelissä. Ehkä se on mun aivokapasiteeteille sopiva setti se. Isot nostot sieltä talteen. Never heard. Hei, Lang. Tää on äijä. Kiitos näistä nostosta. Hei, nähdään seuraavan videon parissa. Moro.